Pattion palvonautyöiden papanoiden kokoonpano. No niin. Ykkönen on Jumalan kapteeni, lukkari, koska erottaa oikein ne väärän. Kakkonen Abraham, kolmas vahti, ei saa. Kolmonen Matti ja Peppu, kolmas kopparipari. Neljä Timo Soini ja tietenkin sieppari nopeudesta. Nopeudesta on siis. Vitonen on Lala, ykkösvahti. Kuusi Vesa-Matti Luiru, kakkospolttaja. Seiskan Seppo ja Ulla Taalsmaa, kolmas polttajapari. Pari. Kyllä vain. 8 Adolf Kustaa. Kolmas. Toinen. Kolmas. Kakkosvahti. Kyllä. 9 on Jossu ja Peppu. Kakkoskoppari pari. 10 on Laupias Samarialainen, vaihtajajokeri. 11 Pikkuinen papana. 12 Pomotkaa kakkonen. Jorma Uotinen, lyöjäjokeri. Ja Antaa kakkosen. Kyllä. Sitten päästään pelinjohtajiin. Eli ykköspelinjohtaja ja puheenoikeuden saa Antti Tuisku, mutta ei kommentoi. Kakkospelinjohtaja on Jeesus Kristus, Jumalan ainoa poika. Ja tässä on kuvio. Kuvioihin, eli siis. Eli siis aloittaa vähän. Tässä on tämmönen ykköstilante. Tää käy niinku kaikki tilanteisiin tää kuvio, että on tämmönen niinku kaljojen kestävä kuvio. Tästä ei mene läpi mitään pallo. Joo, ja Adolf Lukkarina. Ja sitten nämä on niinku hitlereitä ja sitten tuolla on varmistajia on Teppo ja Matti ja Ulla ja Ismo ja Veli Seppo Matti. Ja Veli Matti ja Vesa Matti. Ja lukkareita on monta partia. Joo. Mennään. Sitten päästään merkkiin. Eli jos meillä on sellainen erityinen merkki, niin vaihtopenkillä tulee se merkki. Et sitten kun näkyy juomapullo, niin merkki on päällä. Sitten kun juomapullo on auki, niin on aavistus. Ja sitten on väärä pois. No niin. Tässä oli tämä video. Kiitos kun katsoitte. Toivottavasti tykkäsitte. Nähdään ensi videossa.